Juu. Niillä on mähinät. Niillä on mähinät menossa. Älkää laskeutuko niitten päälle. Eikö suoraakin? Siellä on Downissa se vihuikin, niin se pelastaa sen. Lähetään haneen. Joo, tää on vitu äkkiä helvetti. Joku asettusta. Mulla on pis. Mulla on halaria siinä 8 patia. Millä? Ei oo kellään mitään. Mulla on panoksi. Mulla on 3 naat. No vittu. Se lähellä mitään. Pelto. Farmisimulaattoria voitais alkaa tähän tänne. Parakaa, ne tulee! Tulee. Ei tule. Ei tule. Tulipa. Ei tule. No ei sitten. Ai jaha. Nyt on maatotaunia vaan. Siellä on varmaan mähinä. Ei. Toivottavasti täällä ei oo kukaan käynyt. Täällä vissiin käyty. Mulla on ainakin tyhjä. Kun tullaan sillalle jollakin. No kyllä tylyhomma, kun täältä niin vähän löytyy luuttia. Aina tuolla kaupungeissa. Ei täälläkään oo mitään. Täällä on joku pikkumökki. Mulla on mulla on haulikko sulla. Mie sain haulikon. Oliko Veetillä kuinka paljon haulikon pois? Joutaan lähteen 9. takaisin päin. 8. 9. Me vaihtais sulle haulikon, missä on 16. Se on kyllä harmi. Oi. Aika lähellä riipuut. Tulee muuten tänne! Tulee tänne! Häh? Se on tuossa Niin lähellä. vai? Tuo oli se, joka just rebootattiin ja se lähti lootille. Se meni Oli selvästi. kimeä. Mutta sen kaverit tulee. Ei tulle. Mutta ne on vähän kauempana, ne ei lennätä. Tuolla on. Tuolla, jossakin tuolla. Snipu. Tuossa. Siinä kat... Mulla on des. Toinen on tuolla. Kesken. Mitä tällä? Lähti karku. Ei tuolla. Hei, tuossa on Toinen. toinen. Joo, hyvä. Mulla on pelkkää pis. Ei mullekaan mitään muuta millään. Ammu sulle. 17 osuutta Sama. Se on ihan paniikissa vittu. pislataan. Joka vois liikaa. Toinen on tuolla. Seitsemäntoista. No, pitää lähteäkin. Miksi vähän milkään luut? Se voi vähän hinata, katsoa, että ne joutuu tulee lähelle. Ei oo. Mulla on sitten pelkkä pisla ja haulikko. Niin mullakin. Mahtaa, että ne tulee lähelle. Ei ne voi mitään. Ei. Tuo tulee aika... Hei, on lähellä. Tuossa alhaalla. Osuttu. Eiköhän mulla hinaattu tarpeeksi. Joo, lähdetään. Tulee kassia Mitä lähtee. vaan tämä? No niin, siinä. Ei.